No niin, tämmönen pikku kerron vähän tästä meidän Savotosta, miten meidän tämä tienvarsien raivaushomma niinku menee. Elikkä ollaan tässä tien varressa. Teen tällä hetkellä niinku raivaushommia raivaussahalla. Elikkä raivaan nämä pienemmät puut pois, että moto pääsee sitten myöhemmin keväällä, kun tiet on sulanut ja lumet on sulanut, niin moto pääsee sitten ottamaan isompaa puuta, mutta tehdäänpä tuosta lähempää, otetaan ihan esimerkkiä, että tuommoisen pienemmän puun kaiken koitan raivata pois edestä. Sanotaanko tuommoinen alle 7 senttinen, tuommoinen sitten jo paksumpi, pitempi jätetään sitten jo pystyyn. Eli noin alle 7 senttisen otan raivurilla pois täältä. Kaatelen tuohon valmiiksi, jotka ajokone sitten kun moto on ajanut läpi, niin kerää eri lajit. Todennäköisesti energiapuun ja ainespuuna menee tukki. Muuten taitaa mennä ehkä hyvin pitkälti samaan kassaan kaikki. Tämmöistä on tämä raivattava, mitä täällä on. Elikkä paikkapaikkoja on tiheitä. Sitten taas paikkapaikkoja on peltopaikkoja, jos on muita semmoisia muutamia paikkoja, että siinä ei sitten ole raivaamista juuri mitään, mutta tässäkin ollaan tämmöisessä vähän niinku on kuusikkoa ja tiheitä ja näin, mutta tossa tosiaan niin näkee nyt tämän, että tuo paksumpi puu jätetään pystyyn. Periaatteessa näitä hankalaa metsurityönä aina sieltä kaatamaan, koska nämä on pitkiä, niin ne kaatuu, jos itse kaataan, niin ne tahtoo olla sitten tuossa vähän tiellä. Moto saapi ne hoitaa ja käsitellä sitten karsitusrangas ynnä muuta. Eli minä en metsurityönä kaajotta isompaa puuta. Turvallisuuskysymys ja moto on sitten se helpompi käsitellä. Tuommoinen pienempikin puu, niin se voi ottaa sen katkaista tuosta suoraan ja tehdä haluamaan mittaan. Ja täällähän on valmiit merkit, minkä mukaan minä sitten raivaan täällä. Punaisia nauhoja on merkkinä, minkä mukaan tiealue on merkitty, minkä mukaan raivataan pois. Ja jos näitä tulee näitä niinku leveämpiä, jos ajattelee, että tie on jossain tuolla, niin tässäkin mennään niinku tuohon asti. Paikkapaikkoja niitä on leveämpiä paikkoja ja sitten on kappeampia paikkoja. Että tämmönen on tämä ensimmäinen vaihe, mikä tässä urakassa tehdään, tämä raivaushomma. Eli kaikki pitempi isompi puu jätetään motolle käsiteltäväksi sitten. Siinä vaiheessa sitten mulla on kolmijalat pystyssä tiellä. Sitten siinä vaiheessa kun otetaan koneet, niin otetaan nopeuskyltit ja ihan liikennemerkit pystyyn. Ja liikenteen ohjaukset ynnä muut otetaan sitten käyttöön siinä vaiheessa. Ja pudotetaan nopeutta. Että nyt on tosi ihanteellinen keli raivata, niin kuin näkyy, että paikkapaikkoja ei ole lunta juuri mitään, että lumi tahtoo olla tuolla, mikä on aurasta lentänyt tuonne ojan pohjaan, mutta hyvin paljon ojan pohjalla ei tarvitse kävellä, että saa liikkua tässä luiskassa, että sitten välillä on vähän jyrkempää luiskaa, välillä vähän loivempaa ja välillä mennään ojaa ja alaskin päin, että tämmöistä vähän vaihtelevaa hommaa. Tämmönen on tämä meidän ensimmäinen vaihe näissä raivaushommissa, näissä tienhoitohommissa. Sitten kun puut saadaan poistettua, niin tulee kaivinkoneet kaivamaan ojaa ja toivottavasti saadaan tähän loppupätkällekin sitten uusi pinta. Tämmönen on projekti. Vielä stiili huilaa, hikkeä vähän laskee pois. On mukava tehdä, kun täällä ei oikein tuu kuuma eikä mitään. On mukava kuin pikkupakkanen. Nautinnollinen keli.
Pitää toivoa, että lopputalveen ei tulisi hirveästi enää lunta. Saisi touhuta täällä. Mutta tässäpä lyhyesti tämä meidän homma. Että ei muuta, minä lähden sahan tankkuulle ja vielä perrytä ainakin tankin tuossa menemään ennen kuin pimeä tulee. Tämmöistä, että tämmöisiä projekteja. Jeps, hyvä, moro.